tämä meijää ja se vaan töhrää öljytuikkuun kanssa. Ei. Kuulla. Ja Amantankalle vastaan tai ei enää vastoja, ei. Nyt on niin paljon vastoja, että kohta mä mennä saamaan kylpiä kahdella vastalla. Jotain muuta meidän tästä lähtiin keksittävä. Ori, sutumina. Sammutaan valot, se akapilu seisoo tuolla mettarajassa. Tyylikä? Tyyli, vaan mikä saatana ämmän tuppelo on tuolla metärajassa seisoo ja kahtoo tänne päin. Rippari ilman mussi. Oispa kaikki emänät tuomus. Elä ei soita suusi. Onko ne saanut sit jostakin vihjaa? Jos Lyyli näki, niin sitten ainakin kaikki tietää. Minun piti keksiä kaikki, että sain sen lähtemään. Vihjailin televisio-ohjelmista, jota tulee vasta huomenna-iltana, ja kun sekkä eikä tehonnut, niin aloin valittaa päätä. Aiko minä sinusta tykkää kehosta? Kuulitko näin? Aiko minä sinusta tykkää? Onpa sulla kukuun. Onpa sulla hätä ja hyvää mieli. Itken vaan. Ei saa niitä yhtä. Eiku tästä mökistä et lähe. Tästä mökistä et lähe. Minkä? Perkele! Minkä mä hallulle teit? Vai eiku vittu? Vai joko rehvi? Tästä mökistä et lähe minkä? Vai joko on jo rehvit jossain mökiin? Nää rehvi. Tästä mökistä et lähe. Vai joko on rehvit jossain närreikössä? Voi perkele, minkä paha mulle teit! Onko minä, enkä minä oo sulle tarpeeksi paha? Hyvä ollu! Tarpeeksi hyvää sinulle! Onko koskaan kieltänyt Ouluun menemästä? Onko? Onko rahata tarvinnut lähteä? Voi helvetti, minkä minä teen! Ja koko meidän elämä on pilas! Hauku vaan minun, hauku vaan! Vaan! Ei se säälitä yhtä! Perkele remmiin silipaseja! Pitkin pinta! Sivallan, että kusi tippuu! Saatana! Tapa yksin, teiku kerran luulet! Luulet ja luulet! Minä en mitään luule, minä tiiän!